Joo. On kyllä monta muutakin hoitajaa, mutta mua varmaan tuutte törmäämään tässä aika paljon. Nyt mä nostan hän sillä lailla, että mä avaan sen alustaa. Vaihdetaan puhdas toi haaros. Aika pieni. Onhan hän. Pikkainen. 34,5 senttiä se oli. Joo. Yritän saada sua sinne kuule vähän pakettiin uudelleen. No missä vaiheessa sit niinku tää tulee kaapista ulos, niin mä en osaa sanoa nyt oikein viikkoa, mutta sitten kun hän rupeaa hyvin tarkenemaan ensinnäkin, että tässä on